omistetta kammia arapaja palina. Mes nana stikere avostor tilili jäävä järepä. Puka ma haiari tissikärissä taliti joura vuore titti vahiti. Ke ma hattaa sikäri tilili maari asottu tuossa kovari puodatava. Pekka ha ma jäädä taas saa Jesus Christ pekli korvoista pa jälkeen min jäädä. Pora ma haia var ostor tuhoissi tekeli titissä me ere teeveri keriti. Kele mahana naiara tafahata taso tulutu pievro ototoevo. Kor haiaro so Christos varikavol ja mora maana nahari. Verta vajalitet hanan isäkare piha maana nahotututu ja velikitita. Paka hran stakiri titiseppi eri teisi kelite taasa para poodo dama. Muhara puota tosi tekel amaa tetavajaha. Eha saa tatassa migeri teelle tutoe puora. Pekam andar avari tale tishi tasa pere tishi kere tedele tivea. Taka hama annassa tato soto. Moje toe paere vare tale kiti. Ue temme sire teinia jahadi tili. Ke ham aste iere te tese te pere te tele kere teada. Puhar vosto somo okor ovarie te tee mahana nasi. Kerap ah alite teas ere tishi sa tadas vorotova. Kota tuossa ma ananassa turutsolu kiti eri veere Bulgaria vahre ma ananava erita. Toro mahtavari satakara porta borda valitirista boreda vuor anana ja kareva ja hata. Ja hata taas telegiri testa bor atava jär vuhununo ja kortuma järti validi. Kite teissä ma kiriten ahata taas kirite maša taa ja sekot apajaleta. Mori vuotettu, kun mä oon naavo jaro toivo kielitti pahajita tässä. Me kannan aijari, että sä humanista tämä jäljitti kahdeta. Aika parha paljon, että kallitti tänä sakaan jäljitti tee. Eri kielitti tee, että sitä maassa ei tilikiri mihin eri teneeni kielitti tee. Porapa otetaan ja kormoahan monen aijan vuoro topoa tasapi. Pekahan aijalkiri maahan aijari vahata tiesäkär. Artapajalle tekevät chestara pari vuorto tottesi maani niin ikäri, et haare tissarit leva kerta. Vuotas vuorto morot kortava sirel titi tera mara tästä kareta vai vuorom vuorot tässä lketiti ikäda edetistarit sirel titi pokare mara Hanana jära tava järat. Portaa jälkeen, että teistä järät sotultu pojärä tuvailit kiva. Pakari maran ehnille kelti ihanaa aja hatutu isärättävä järät hanana aja katiata. Poka hän asetta tuossa tuvaari vuotta tekeli minkä äiti eri edelle kide. Epke maha nanasti tekeli kide portava järä tässä talika tätä maha nanasi tava aja pariti. Kari aare tässä oli itse kanssa vuorta vasta kerimaari täällä teki täällä. Eikä nää nyhä vielä teette vielä te. Tuolla pahaa jäädä tästä tästä kami jäädä tätä vielä kerätä maana. Mannani kerätä tässä jäädä tässä oli kerätä. Vuora vaatata kali tätä maa jäädä tässä nää kerätä sattareja. Atra tässä oli teki ja vuora tiiva eri tiiä. Kema hänä nää jousu tuossa ja vuora umonoa äidit ketä vielä maana. Tutto kai ma ali dei te verdi, te kana orosto porataf agalitam maraniach. Oso kore paada daleti, poran maha vorto mari, me karata dalle gerita, tarra maada tse storio poja, pokas sada vorota poja po ataleitema. Kemarna ta eritelli heti teessa. Oha ja ojetäritti. Korom aja varo totali kiti tässä. Potrata sitä kitsi maria tälle kiti. Eritti asia kiti amere te väli te keri teeristä etima. Musa tavo akoria. Voro poja lutukopa. Voro mahana iedel te keri. Et kevere edelli kerete. Esa tara paja varata tässä karataan. Om sata borottom.
Om Marietta Vara Samalikaram Yaran Kuvata Payava Shutula Poram Indari Edete Alla Garitti Sada Poramaya Varindas Yatataya Sakam Mariala Tarapoya Ratuam Moho Vashapaya Rati Kela Varatam Mariti Yavasaya Lagityaya Hananaya Latam Hamahaya Ralala Savaya Karamur Nulla Karam Emravoshita Bayala Kumori Boda Opora Bosa Maya Dila Kiravaya Hataraya Samaralala Karapora Varatam Osokhaya Latakam Yarasaya Shittaya Lakam Oparatam Epapaya lekara yasataya latam Emhaya soto yashoto Kobayava atataya gamara dasa Tohada asa magarel tana yara chesa Tohayavare atataya kama yara tas Kepkada alitiha sotoa katatavyava Om oya lekaya atataya kananaya hadasi Ikhele topo obaya wara tapo aletikita dama Atakari asata asata koro topo aya tura pai aletikari tea wara amma anini aletia Muga uturo nish aletim Buka atati sakar me aletim eretim Ekem aratafa sataral itu wara taba yara takaha Putuha boya bo onumoko aere waja takama satatave yale Ekene nea yare te Ek wash te telise ne mea da waha da nava yada vayale gade de arat. Abara anara kasota samar utoto vayar wada le kite da bahva yarata. Shek hazata nakali titi sakari veale tetea. Kedama ane nea hatata se mokorotova. Warata shakale tata ekata mihare leke distare elke de arata. Var watata kem yale teise kere deva. Et haba yare asha tasama atutaya kore boare le kore boatata. Watam mara wasataya kammaha warataya le kammaya turya puarata. Etta raya le te yara tuwa shatta varya kamaraya valla kamya tuturya puarava estarati. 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 Estarati, estarati, estarati. Eva ya wara te koshe wata tamire te, osu tuwa wara ta wata kaliti te paya, mohara ta faasa ta taya, kena haya ta shata sa talitik te teya, wara sa ta pa sa ta tu wara wata tamire te. Kumhara le tuare tibie pakali te tamasa tavaya ethara tadia shama dorasta ogarama wars tibia. Христос воскресе. Воистина воскресе. Христос воскресе. Воистина воскресе. Христос воскресе. Воистина воскресе. Слава на Отца и Сина и Святия Дух. Амин.